Moro, taas pelivideo, toinen osa näitä tätä Mirror's Edgeä. Nyt kävi ihan semmonen hassu temppu, että edellinen kohta jää siihen, että mä tulin tuolta, tulin tänne ja täällä oli kolme pahista. No, mä tapoin jonne äsken kylmäverisesti, paljain käsin. No ei, mä otin yhdeltä aseista, ammuin toista ja sitten vika kylmäveristi paljain käsin. Sitä nyt ei saatu tähän, mutta ei voi mitään. Mikään tätä vielä vihollisia löyvy. Ja nyt ollaan tosiaan semmoisessa kohdassa tässä pelissä, että mä en tiedä mitä tässä pitää tehdä nyt seuraavaksi. Miksi tää menee tolleen? No, kai se toimii silti. Toivottavasti. Noin. On kyllä kunnon let's play juttu, kun leikkailen kaikkea juttuista. Mut kuitenkin. Kohta varmaan pystyy kuolemia taas ruveta laskemaan, että paljonko niitä on. Mä luulen, että kohta tulee se pääpahis. Mene. Tuolla pitää päästä. Mitä? Joo. Vitsi. Pitää mennä. Tää oli vielä kivaa siinä vaiheessa, kun ei tarvinnut näitä fucking. Ei, mä hyppäsin väärään suuntaan, en mä pitänyt tänne. Tehdään.
Joo. Mitä järkeä ainakaan tonne mennä? Onko? No, mutta me mennään tuonne helikopterin suuntaan. Pitäis päästä tonne ylös. Tonne, jotenkin. Nehän ampuu mut heti, kun mä menen tohon. Koska tästä jotenkin hypäät? Ei vittu. Joo. Siinäpä tuli ensimmäinen tenkkaposti Jussi pojalle. Koska se kuitenkin... Täällä on joku muu paikka. Olisiko mun päästä tuonne tähän semmoiselle, että sinne pitäisi päästä sun punaiselle? Ei jos sinne pääsee, niin en tiedä. Missä se nyt roikkuu? Jos mä menen tänne, niin se ampuu mut heti. Mene! Ei! Nyt mä keksin. Noniin. Helppo. Tulee kyllä kiire kyllä. Ampuu koko ajan kuitenkin tossa. Kysy miten nopea pitää olla tässä. Konekiväärit vaan. No mitä me... Eikö missä se oli? Ah, se oli sillä yläpuolella. Noin, noni huhuhuhuhuhuhuhu. Vitu. Mitenkä mä tuon tuhoon tuon? Tuolla on ollut vielä juttu. Jos tässä hetki. Rauhoitetaan peli. Tuosta tuo hyppy. Eikä mä tämmösen tyhmän välitilaa, että... Sanoa, mistä se lähtee. Ei jumalauta. Nyt meni kyllä motii tähän. Kyllä meni oikeesti motii. Aatio. Hahaha.
Mitä helvettiä? Keksinkö mä joku toisen reitin nyt vaan? Joo. Ehkä oli hyvä, että lähtee tekemään tuota hyppyä, koska sitä ei olisi oikeasti ollut hyötyä, mutta se vaan näytti siis. Pitää tehdä tuolle sama juttu. No se oli nätti hyppy kyllä sekin, mut mulla on ketään mitä ampuu täällä. Siinä ei ollu kyllä fysiikkamoottorit ihan kohdilla. Tarvitsen mä toisen haulikko. Ei sillä se oo haulikko. Ei. Ei. Mitä mun pitää tehdä? Vitsi, tossa on kyllä droppi liian korkea. Vai onko? Joo joo. Ah, mutta tää tappaa ne uudestaan vielä. Onpa kivaa. Ei tässä niinku... Ota se ase. No joo joo, jännitysmusiikki, jännitysmusiikki. Älä, miksi mun pitäisi mennä tuonne toiselle puolelle? Tuoltahan mä tulin. Ei mun pidä mennä sinne. Pitää vaan selvitä tää hyppy jotenkin. Se ei kyllä tuu selvit tosta hypystä. Mitäs muita vaihtoehtoja tässä on? Tuosta mä tulin äsken. Mitä hitto mun tätä? Me tullaan tänne. Se kuolee tästä hypystä, mä en tiedä miksi. Minne mun pitäis tästä mennä? Tää on se joku juttu. Jos mä pääsen kaikki tuon. Älä sanoo. Älä sanoo. Älä. Miks? Helppo homma. Hey, can you get a message to Miller? I need to see him again. Sure. Yes. Let's go. Huomattavasti enemmän rupeaa tää peli. I received your message. I started looking into Roper. Why? He's Travis Burfield, Pope's head of security. You think he killed Pope? Maybe. He sure as hell set Kate up. Wanted a cop to go down for it. And he wasn't alone. Heard him mention Project Icarus. Burfield is dangerous, Faith. He's not someone you want to mess with. He framed my sister. I'm sorry, Faith. For what?
For this. I don't want Kate to go down for this either. But we've got private firms muscling in on our districts. Bolstering city security, they call it. They're breathing down our necks, waiting for us to slip up. The only way they might go easy on us, and easy on Kate, is if I give them... Me. Yes. Oh. All I care about is Kate, and for her sake, I'm gonna let you go. But if you pull a gun on me again, I will kill you. And right now, I think I'd be doing the city a favor. Mystistä. There's a bird going in the direction of Rope Burns' meeting. You think it's Rope Burns' pal? Maybe, but it looked like a CPF one to me. How many other people can get their paws on a bird in this place? Not many. Hey, you better get going if you want to catch them. And keep on street level two. Blue's around. Onko tässä enää joku mahdollinen? Sähköaita. Uskon hyppy. Se ei kyllä riitä tässä se usko nyt. Aha. Onks mä menossa vaan samaan paikkaan, mistä mä äsken tuli. Mä pysyn perässä kyllä. Tuliks mä just siihen toisen puolesta? Ei. Ei. Mä tulin tuolta äsken. Miksi mä menisin tonne takaisin? Mitä hyötyä sitä? Mä tulin tuosta, tulin tohon. Hyppäsin tänne. Onks se oikeesti... Ihmiset kulkee siellä voi. Eikä pomppi täällä. Mitä pylly? Ei voi olla. Ei varmasti onnistu. Pakko silti koittaa. Kiva, että välillä on myös tämmösiä kohtia, että ei oo koko ajan oo perässä. No. Tästä. Tuolla on punainen ovi. Ei tule todellakaan tuolla seinäjuoksu onnistuu. Tuolla alapuolella ei oo mitään. Kuule, että silti pitää kyllä mennä tonne päälle ja... Ei. Hulluja hyppyjä tämmösiin putkikille osaa tehdä. Hei kiitos muuten, kun jotkut tyypit katsoitte jo tuon ekan videon. Ei kun katso kaksi kertaa. Arvostan. Tässä videossa ei varmasti ihan niin nopeeta etenemistä oo. Ei mui... Eikö niin? Tuonne sisäpuolelle pitää päästä. Miten sinne pääsee?
sitä en vielä tiedä. Tänne ei pääse. Tän päälle ei pääse. Ah, totta kai. Mutta ei oo sähköt päällä. Ei loppunut ne ongelmat siihen. Nythän mä pääsen varmaan ton päälle. No. Nyt ei ole smooth parkour, mutta ei saa. Noin tästä. Joo. Hei, laittakaa muuten tuohon alas, kirjoittakaa, jos jollekin tulee mieleen, että mitä voisi pelata muuta kuin Forttia. Jos joku... Ainakin jos joku tämmönen vähän vanhempi peli on, niin... Voisin kyllä pelata sitäkin. Tässä tulee tämmönen, että pitää vähän miettiä, että... Täältähän me tämmönen. Meidän. Kenen meidän? Noin. No niin, sitten vaan tuosta ovi auki. I'm looking at the plans for this place. It's a labyrinth and quiet too. No wonder Roper picked it. But if there's a bird involved, I'm guessing they'll be near the roof. You're gonna need to find a way up. Joo, siitäpäs reitti. Looginen. Die hard. Uissaakeli, seikäin. Sikimpi. Joo. Hyvä. Näin. Näin. Sitten swingi. Onko se tuon? Swingi tuon. Miks mun pitäis mennä tuohon? Kerropa se. Tänne mä mennä. Joo, ne on kyllä parhaita kohti itse lemppareita, että ei tarvii just poliiseja karkuun. Voi tälleen rauhassa vähän tämmösiä pulmia tehdä vaan. Aha. Mikäs mun pitää laittaa pois päältä täältä? Tai joku tämmönen kompa. Onkohan se mitenkään kaukana se kohta, missä asti se... Ei hitto, pitääkö mä palata sinne ihan sen takia, vaan että saan sen... Varmaan. Veikkaan, että joo. Tai just tämmönen hedelmäkohta, että mun pitää lähteä tonne jokin hitoon kauas. Sammuttaa joku putki. Ja se oli varmaan just se heilautuspaikka, jos mä pääsen enää sinne takaisin. Enää mä pääsen sinne takaisin. Sitten se on pakko olla täällä jossain. Putkethan menee tossa.
sitä ei osaa ottaa. Meikällä menisi tuo Wulruni, mutta... Ainakin hyvänä päin. No ei. Se pitää olla täällä jossain se putke. No tuolla. Noin. Loogista. Veikkaan, että tässä kakkosvideossa en etene ihan niin paljon kuin ekas. Siellä se on se pomo. Nyt mä katson tänne, eikä niinku viimeksi. I'm heading up. See what I can find out about Hope and Kate. Pahiksilla pahat mielessä. Sehän tuota hyppyä ei tietysti tehnyt nyt, mutta... Eikö mä pään tästä hämmäpäs? Enkäpäs. Okei, tuosta. Mikähän nyt oli niinku... Mikä oli idea tuossa? Tää. Tuntuu, että niinku mitä pitemmälle tää peli menee, niin tää yrittää huijata enemmän meikää tekemään kaikki tommosia juttuja, millä ei mitään merkitystä. Tai sitten tuolla oikeesti onkin joku merkitys. Tännehän mä en pöynnä. Ei vitsi, oi! Nyt sä eikä henkilö. Joo, mä oon kunnossa. Saakeli. Just. Noniin. Tämä on semmonen kohta kanssa, mitä Xboxilla kun pelasin, niin YouTubeen piti mennä kattoo läpipeluun video. Pitää sattua pamppu varmaan tuolta ja sillä lyötyöstä. Tässä ei voi tehdä siis vielä mitään. Tuohon noin. Noniin. Joo. Tästä tulee pitkä. Jos tää ei kymmenellä mene, niin sitten mä leikkaan. Muuten mä leikkaan tää ollenkaan. Noin. Better talk fast. I can see your hands starting to sweat. Mä menin kolmasella, kun se oli. Had to be a cop, right? I don't mess in politics. Who killed Pope? You? No! I hired someone. Who? A professional. Säikähän kyllä ekalla kerralla tuolta vähän, vaikka tiesi, että se jossain vaiheessa tulee, mutta en muistanut ollenkaan, että se tulee tuolta ovesta tulla. Why were you with Miller? You sure you wanna know about that? Pull me up and I'll tell you. Watch him, Faith. Try anything in your roadkill. Sure. Shit! Merc, someone shooting. They got rope burned. What the? Blue's about to crash the party, Faith. Get out of there. Nyt saattaa muuten tulla kiire. Aika vahva veikkaus, että nyt saattaa pitää joutua juoksemaan mit. Jep. Just näin.
joo, tämä ei kyllä mikään ampuma peli on, mun on heti säpistä. Joo, nyt mä ymmärsin, että minkä takia se pitää tehdä. Tää varmaan tyyppiä tappaa oikeesti kettään nyt. Nyt tämän takia tämä oli siis tämä wire. Mistä se ovessa? Noniin. Mitä kun mä mennä? Mene hittoon, mä käytän pitää mennä tosta. Ei tää oo. Ei hitto, oittaako tässä oikeesti taistella noin kaikki? Vitsi miten pyllystä, jos nää pitää kaikki tappaa. Se, tuolla se on joku tämmönen. Joo, ampukaa vaan. Tää hitto, tossa pitää tehdä. Heittää pois. Voinko mä tappaa vaan kaikki? Vielä yksi. Missä se toinen on? Pitäisi olla kolme. Ei. Jeesus. Joo. Tuo ei vaikka hyvältä ollenkaan. Joo. Selvis hengissä kuin ihmettely. Nouse. En tii, mut... Minne? Täh. Hei. Oi vitsi, nyt on kyllä kunnossa koilua, kun etiä. Minne pitää mennä? Tuolla on joku paikka. Ja sinne pääsee. Miten hitosta tuonne? Ei hitto vie. Tuonne pitää itse swingata jotenkin, mutta miten tuonne pääsee? No, tuossa on nuo putket. Onks tuossa tommonen yläputki? Tämä vielä ymmärrän. Tässä pitää tehdä siis niinku seinäjuoksu ja näin. What the hell? Ai, mitä hittoa? Onkohan tuo oikeesti mahdollista? Epäin. Kuulostaa, että mä oon tulla...
just tältä kuulosti. Eikö se tonne pääsee? Joo. Aina neku. Oh boy, Blue's going into the subway. You gotta go deeper, Faith. No niin. Ei mulla tässä kiire. Teidän taitaa olla kohta varmaan tulevat kyllä tänne. Tulee, ettekö te tänne ollenkaan? Ettekö te tänne tule? No. Come on, Jussi, come on. Noniin. Ai vitsi. Tulee. Noniin, nyt. Rauhoitu. Noniin, hyppy. Pum. Ja sitten hyppy. Pum. Näin. Vitsi. Mä oon pulassa. Tosiaan olisi pitänyt mennä nopeasti tosta. Se, että pitää mennä nopeasti. En mä selvitä. Ihan hiton nopea pitää olla tossa, kun ne pistää noin kiinni. Noni. Ei tästä, ei tosta voi kerätä. Ei tosta kerkee. Ihan oikeesti. No. Kyllä näytti ihan siltä, että niinku... Normipoliista aika tämmösiä keposia. Aina viimeinen yritys. Vittu, se ei oo todella sitä asetta. Tallennuksen lähee, että tää nyt on tätä samaa videoa ja kolmas tallennus jo, ja mä taas skippasin niinku näkyy, niin skippasin vähän paikkaa, että
No, siinä oli se äskeinen kohta, missä olin, niin mä voin tälleen äänikirjana kertoa tänne. Siinä oli se äskeinen kohta, missä oli niitä poliiseja ja sitten kuoli siinä muutama kerran, muutama ilta sitten, niin päivä. Kuitenkin siitä sitten vaan piti juosta sinne. En mä tappanut kuin yhden, kaksi tapoin niistä ja sitten juoksi. Eli aika shitti on tää meikä Let's Play video, kun meikä mä skippailen paikka, mutta tää on ihan tässä vieressä. Nyt mä kuitenkin juoksin tuolta juoksin hop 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 tänne, ja mä nyt näköjään päässytkään enää takaisinpäin. Kun mä testasin tää nopea tossa äsken, ja mä ajattelin, että tai mä tajunnut, että selityksiä, mutta en tajunnut, että tää ei jatkukaan siitä mitenkään. Mutta eihän tiedä mitiä, koska nyt mennään taas semmoisen kohtaan, että ei taas tiedäkään, tai en tiedä mitä teen. Nyt tapahtuu jotain tosi outoja, koska no. Varmaan kysyy joltain ammattilaisilta, miten ne tallennetaan näitä videoita. Pyöriks mun päähän varmasti? Joo, tuosta pimeydestä kahvikuppi kietoa eteen. Jos tää video saa 200 katsojaa, niin sitten mä teen myös jostain toista pelistä, teen myös tuota pelivideo ensi viikolla. Mutta jos tää ei vielä saa silloin, niin teen sitten jossain vaiheessa myöhemmin viaksi. Käänsä tämän. Tuolla oli pari tyyppiä. Meidän kahvijuontia päästä kuuntelemaan ja katsomaan, mikä siinä. Oi vitsi. Okei. Okay. Aika nopea menee tossa nyt. Aika usein. Sanoisin. Pääsikö mä täältä sen samaan kohtaan? Pääsin. Tää tuli ne pahikset, eikö tullu? No mitä vitsiä. Vittu, mitä ärsyttävä kohta. No joo, ette kyllä mitään menettänyt sinä äskeisessä, kun pääsi sen, koska mä menin niin hitaaseen tahtiin näitä peliä, että tää hiiriä. Eikö noita jotenkin vaan pakoilla? Pitäisiköhän yrittää ajattaa ne tonne niinku alle. Tulee aika ristiin tulee nuo. Noniin. Mä menen tänne kämppiin tänne. Hitsi. Jos yrittää ajattaa noin vaan tonne alle. Oi, oi, oi.
tota. Toinen, mutta mä ammun sen. Mitä? Jääkö se alle? Mitäs mä tällä sitten teen? Täällä on joku ovi. Älä astu. Pitäisikö mun pitää ottaa haulikko kuitenkin kädessä, että jos tulee... Tässä on haulikko. Haulikkoakin käytettäessä varmaan voi. En kyllä juokse tämän kädessä kovin kovasti, että... Jos tulee junaa, niin... Ajan kyllä alle. Älä sano, että mä oon väärällä puolella. Pääseks tästä joku wallrunin tekemään tonne? Mutta päin mä oon väärällä puolella. Enkä. Onks nää tehdä seinän juoksu, vaikka tää on tää haulikko? Sipaseet. Näistä kohdista ainakin niin on pitkä aika. Tuohon ei varmaan kannata hypätä. Tähän ei saa auki. Tai ei saa auki. No ei vaikuta kyllä yhtään helpolta kohdista. Tähän varmaan kuolee tähän. Ei. Se ei parane paljon jo heilatuksesta tipahtaa vaikka minne. Tuulettimet. Mitenkäs se onnistuu? Onko se mukavaa? Yltääks tää hyppäämään tuo? Onks tuollakaan mitään oikeesti ratkaisua tähän? Ja mun heilautus ei tuu riittää tonne. En tiiä. Tuolla on tietysti tuo painike. Mitenkin se mennä sitten wallrunin tähän? Kyllä ihan hitoon pitkä seinä juoksu. Elää sanoa. Ei tuo mahdollista. Tämä voisi olla aika mahdollista. Vähän
olla juttuja, onko ne nämä sivut tästä seinän juttuja? Mikä tuulettamisen mukaan sammutti olevin? Pitäks ne olevan nopea? Vitsi, miten ärsyttäviä kohtia tämmöstä, että pitää nopea mennä. Mitä se sano? Mitä? Siis mun pitäis hyvä tonne. Ei tännekö? Mutta kyllä pelon on sekaisin tunteita. Mitä? Apua. Tuo oli kyllä kuumottava kohta. Tuli vähän VR lightsaber. Mikä lightsaber? Joo. Joo. Tässä kyllä saa olla nopea. Hei! Miks ei oo, kun se sitä on? Joo, mennä! Ovi auki. Noniin. Ei ots mitään. Tyköisellä. Entäkö tossa... Moro. What are you thinking about? A murderer? Yeah? Yeah. Pope's. Got a tip-off about a meet at the New Eden Mall tomorrow. Gonna pay a visit. Shit, Faith. Why are you doing this? It's not your fight. Just, I don't know, lay low. Everything's changed. The city's different now. I keep thinking sitten of my folks. They thought this place was something worth protecting. Esittelen näitä mun kamerat. Nopea esittely. Organized protests, lobbied the mayor, took me and Kate on marches. But I never really understood why back then. What it meant. Merck said your mom died. She was killed during the downtown riots.
protest marches then. Karu kohtalo. The new Eden Mall should be ahead of you, but watch it. Mayor Callahan's on some kind of campaign drive about. A few streets away, so there are roadblocks all over the place. Minne menisi rento pelaaminen, että vähän hypitään putkiin ja... Yrittää vaan juosta poliisiin karkuun. Tätäkö se on? Tätäkö se elämä on? Poliisia karkuun vai juosta? Sellainen pulmalla ratkonto. Paljon mukavampaa tässä. Toisekseen niin tykkään kyllä tuolla katoilla olla tässä pelissä enemmän kuin täällä maassa. Tää menis tää avulla pornoilla, mutta... Ei se nyt tee sitä. Onnistuiko tästä auton päällä? Noniin. Should be a way up onto the overpass at section 3 and 4. Vaikka tässä käy pitkämme, että poliisit on täällä. Wires are humming. More blues on the way. No niinpä tietysti. Mitä? Älä. Leikkari. Minne se pitää mennä? Ei, mutta tonne mä nyt opin mennä. Joo. Get down track 4 to the next access stairway. Should be an alley close by there. Get you back on the roof when you belong. En minä... Ymmärrä. Mikä vittu? Mitä hittoa? Siis mitenkä täältä asti pitää lähteä tänne? Joo. Tonne katolle, mä ymmärsin sen. Vähän eri kohdasta nyt. Pääsikö täältä? Elää. Mä oon huijattu. En ymmärtänyt mitä se sanoo äsken. Yllätys. Get down track 4 to the next access stairway. Should be an alley to find it. Get you back on the roof where you belong. Siis mä en ymmärrä, että... Mitä helkkari? Siellähän ne kytät on. Siis mitä? Tosta tonne noin, mä ymmärrän. Joo. No niin, on tulos. Tiedetään.
Pitääkö mun lähteä kuitenkin toiseen suuntaan? Oikeesti. Turha jää ainakaan venailemaan. Vitsi. Pala. Aika reuna ländi, oho. Mene takaa sinne katolle, kun siellä on niin paljon turvallisempaa tuolla katolla. Niin on kytähättänyt. Tuo ainakin pitää tuhota. Se ase sitten se. Miten se nyt ampu yköiselle? Mitä? Pystyykö sä kiipeämään sitä kanssa? Ei. Onko kummallinen kaveri, joka ei pystyisi kiipeämään aseen käsi? Ei voi laittaa tuon. Ei kyllä tiiä, että tosta oli, ei varmaan olisi voinut edes selvitä ilman, että tuota... Ilman ampumista. Tän mietin. Dino. Vahva ikkas, tämä on väärässä kerroksessa. Myös, että mitä
jos tää video saa sen 200 katsoja, että mitä mä pelaan seuraavaksi. Älä sano, että mä tulin tähän samaan kerrokseen, mistä mä en tiedä, tää on ovi ainakin. Helppo. Vaan juoksin tätä rivaa. Tuo vaikuttaa ihan siltä, että tuo ei kestä. Tuo on tukittu. Pyörä. Pääsikö mä sillä lailla? Ei, se on kiinteä objekti. Ennen kuin menee noin epämukaviin. Hyppääkö se tonne vasta? Mitenkään kaukaa se lähtee tästä. No niin, seuraava pulma. Sentään ei kytää tässä perässä, että se on positiivinen. Pitäisikö mennä silleen niinku seinän juoksulla? Näin. Ei. Miksi ei hyppää tonne asti? Tää kattoo jotenkin semmoset banaanivauhit. Pääskö se tuolta? Tähän toteen täyt vaati. Mä okei, ite hyppää sinne mukaan. Onks tää joku muu ratkaisu? Mä leikkaan, että ei. Tästä tulee pitkä ilta. On tässä pakosti joku muu. Eikö mukaan oo? Mä katsoin itse tuota kulma tätä tonne talon alle. Talon reunu. Mikä tässä on juttu? Onks se vauhti? Sai kiinni. What the hell? Jesus. Mikä go. Älä lähes. Go. Mutta haulikko tyyppi, no ei oo pahimmasta päästä. Tohon pitää tipahtaa todennäköisesti. Mitenkin se latsin käden tällä? Go.
koska tappaa noin, ei olisi niin kiire. Kokeillaan. Kalta tehtiin jotenkin sille, että noita ei pois tappaa. Go, go, go. Tää on kyllä aika hyvin ajattu tuo droppi tossa. Aika hyvin. Kyllä tarvitsi tuon slomoon tossa, että se meni tuolla vähän helpommin. Ajoitus. Eläin tää peliä mukaan, et se. Tää olisi siisti katsoa, pitäisikö katsoa jotain pelivideoa, joku speedrun tästä pelistä, kun tässä varmaan saa semmosen hyvän flown päälle, niin pystyy vaan juoksemaan kaikki kentän läpi. Halusin nähdä kyllä, kun meikä kaveri Samu pelaa tätä. Varmaan just tekis kunnon flowlla tän ko... Nyt vasta just näistähän tulee vähän semmonen leffa mieleen kuin Hardcore, mikä on silmistä kuvattu kokonaan, en tiedä ootteko kahta. Se on kyllä ihan hauska. Sanoisin, että pitää olla tuolla. Nyt sitten pitää olla kovaa swingi tossa. Miten se menee tosta joku haa? Kohan ees pääsi tuonne. Mä ajattelin, että tässä tulee jo vahiksi tässä vaiheessa. Ei tullutkaan vielä. Siis miten hiton kova swingi se pitää olla? Onks tää niinku mahdollinen oikeesti? Ihan täydet vauhti kato. Tää kyllä aina lähtee vähän hassulta, kun lähtee tälle. Ei ota tonne päälle semmoista palaria siitä. No, ei se, että... Ehkä se ei oo 2009, mutta 2008 minun kertaan tullu. Mikä juttu. Tai itse oli tullutkin 2008. Tää on varmaan tää PC-versio tullut vasta 2009. Se oli tossa alussa. Ei se saa tota.
Mitä vittiä? Mitä tässä on päästä pitää lähes etua? Ja se on tuo, jos on. Miks mä en saa sitä heilautusta? Miks nää lasit ei mene tällä rikki? Sitä. Mitä nyt? Nyt se on se. On se. No, oli tiukassa tuo heilas haaste. Aukeskoin kädet. Jos näyttää siltä, että tästä pitää mennä eikä tuosta toista. Onpas kirkasta. Helppo. Ikean sohva. Hei, kukas kaveri tuolla? Hän kyllä näyttää semmoisen robotin. Mitä vittu? Mitä tässä nyt tämä? Mene. Mikä level? Ei varmaan nytkö alemmas. Katolle, katolle, katolle. Oho! Ei ainakaan tuo, tai katolle. Joo. Climb up towards the upper levels. Joo. Kyllä sitä on näitä yritin äsken. Keep going, joo. Voi tehdä täällä saakka. Wall's got some support structures and maintenance areas at the top. There should be a way out up there. Hyvä, sillä radiopuhelimessa huuella. Onko se tullut itse tänne poliis perässä? Muu. Nää tänne Die Hard luukku. You think rope burn set you up? Mennään, mutta... Miten? Ei vitsi. Saatan kuulostamaan ainakin siltä, että täällä on joku kiire.
varmaan tälle altissa pysähtyy. Täällä on hyvä seinä joksi. Joo joo. Edes mennä ylitse. Die Hard luukkui. Tää varmaan odottaa, että se kokonaan pysähtyy. Ei se nyt enää niin kovaa pyöri. Joo. Onko nyt hyvä? Kyllä semmoista sokkeloa, että ei kyllä oikeesti... Minnekä tässä pitää mennä. Tuolta mä tulin. Masinkan! Sanoinko se, että niillä on... Viimeinen yritys. Nyt on viimeinen yritys. Mä nyt eri paikkaa. Se on mitään höytä. Miks se ohjaa tänne mut? Ahaa. Tuolla oli joku tommonen... No niin, nyt mä tiedän mitä tehdään. Nyt on viimeinen. One last time. Näin. Tää on tuo pahiksi ammuttua täällä. Miksei osu sinne? Ei tää vaan ammu. Kiitos. Ei seinä juoksu. Katto korkeus. Tää yrityksestä on vähän... Tää on bonus. Tää on bonus. Nyt mä tein tiiä sen, että mitä tehdään.
Onko mulla panoksia sen? Vika ovi. Tosta vaan. Kato. Robottityyppi. Mä jätän tähän. Kiitos kun katsoitte videon. Palataan. Moi.